7 maanosaa. Nämä ovat Eurooppa, Aasia, Afrikka, Etelä-Amerikka, Pohjois-Amerikka, Australia, ja Etelä-Manner. Missä sijaitsee Lähi-Itä? Lähi-Itä sijaitsee Aasiassa. Suurin maanosa on Aasia, ja siellä asuu noin 4,5 miljardia ihmistä. Koko maailman väkiluku on tällä hetkellä noin 8 miljardia. Maanosat on jaettu eri osiin. Esimerkiksi Eurooppa on jaettu Pohjois-Eurooppaan, Etelä-Eurooppaan, Itä-Eurooppaan ja Länsi-Eurooppaan. Maailmassa on melkein 200 maata ja Euroopassa on 44. Maiden kokoa voi mitata joko väkiluvun tai pinta-alan perusteella. Euroopan suurimmat maat pinta-alaltaan ovat Venäjä, Ukraina ja Ranska. Suurimmat maat väkiluvultaan ovat Venäjä, Saksa ja Iso-Britannia. Maailman pienin maa, eli Vatikaani, sijaitsee Euroopassa. Euroopassa on 24 virallista kieltä. Suomessa puhutaan ruotsia ja suomea. Suomella on raja Ruotsin, Norjan ja Venäjän kanssa. Moikka! Moi! Mistä olet kotoisin? Moi! Olen kotoisin Irakista. Irakista? Mitä kieltä siellä puhutaan? Arabia. Puhutaan kurdin kieli ja arabian kieli. Kiitos. Ole hyvä. Moikka! Moi! Mistä olet kotoisin? Olen kotoisin Venäjältä. Mitä kieltä siellä puhutaan? Venäjä. Ihanaa! Kiitos paljon! Ole hyvä! Moikka! Moikka! Mistä sä oot kotoisin? No, mä olen kotoisin Suomesta. Mitä siellä puhutaan? No, Suomessa puhutaan suomea ja ruotsia. Mahtavaa! Kiitos paljon! Kiitos! Moikka! Hei! Mistä olet kotoisin? Olen kotoisin Syyriasta. Okei, mitä kieltä Syyriassa puhutaan? Puhumme arabian kieli. Selvä, kiitos! Kiitos sinullekin! Moi! Moi! Mistä sä olet kotoisin? Olen kotoisin Ukrainasta. Mitä kieltä siellä puhutaan? Ukrainaa. Okei, kiitos paljon. Kiitos. Mikä tämä maa on? Ruotsi. Kreikka. Etelä-Afrikka. Kiina. Arabiemiirikunnat. Yhdysvallat.